keksin Reelsbankin. Kun mä olin töissä isossa yrityksessä viestinnän asiantuntijana, mä olisin todellakin tarvinnut tätä tuotetta. Kuuntele, helpotan sun työtä. Metassahan on varmaan 5 vuotta jo huudettu, että siellä pitäisi alkaa julkaista pystyvideoa. Samaan aikaan me kiireiset viestinnän ammattilaiset tehdään vaan valokuvia, Canvan kautta käytetään ne nätiksi ja viedään sitten feediin. Ja sit jos sä vielä viime vuoden aikana olit vähän old school ja rakensit sitä sun feedia näihin neliöihin, kauniiksi visuaaliseksi kokonaisuudeksi, niin nythän se sun feedi on ihan riekaleina, koska uusi Instagramin kuvasuhde on 4:5. Pelkät kuvat ei ole riittänyt enää pitkään aikaa. Ja siksi mä keksin Reelsbankin. Ja se homma menee niin, että mä tuun käymään. Mä tuun kuvaan sun yrityksen toimintaa 1 päivän kuussa ja mä teen sulle 15 julkaisuvalmista reelsiä. 15? Sanoiko se 15? Niin monta? Se Reelsbankki päivittyy kerran kuussa sun firmaalle relevantilla kontentilla. Sä voit sitten itse keskittyä vaikka informatiivisten laadukkaiden kuvakarusellien luomiseen, jotka on hyvää sitouttavaa matskua uudistuneessa Instagramissa. Kommentoi Reelsbankki, niin mä lähetän sulle tarkemmat tiedot viestillä. Tää ei maksa edes tonnia.